kohti Helsinkiä. Tampereen saavun aikataulun mukaan kello 15.50 ja Helsinkiin sitten loppuviimeksi kello 17.54. Junassa meillä tänään 5 vaunua. Vaunu numero 1 viimeisenä ja sieltä alakerrasta löytyvät lemmikkieläinpaikat. Vaunussa numero 2 yläkerrassa hiljainen lisämaksullinen ekstra-luokka. Ja 3. vaunu on ravintolavaunu. 4. vaunun yläkerrasta löytyy lapsille leikkipaikka ja tästä välitasanteella konduktöörin työpiste. Olen tämän junan konduktööri Jyri ja lähden nyt tarkastamaan matkalippuja alkaen vaunusta 1. Ottakaa liput valmiiksi esille, niin tuo lippujen tarkastus sujuu mukavasti. K-junan henkilöstön puolesta toivotan teille kaikille oikein mukavaa junamatkaa. Lähtee raiteelta 1. Intercity-tåget till Helsingfors klockan 16.00. Avgår från spår 1. Intercity-tåget till Uleåborg klockan 16.02. Avgår från spår 2. Intercity-tåget till Åbo klockan 16.10. Avgår från spår 4. Tervetuloa junan kyytiin uudelleenkin ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Tampereella saavumme raiteelle 4. Ja Intercity 924 Turkuun lähtee myös raiteelta 4. Eli tämän junan takaa tuolta pohjoispuolelta löytyy tuo Turun juna. Nopeampi juna Helsinkiin, Intercity 24 kello 16.00 lähtee raiteelta 1. Ouluun kello 16.02 raiteelta 2 ja sitten vielä Poriin pääsee 469 Intercityllä raiteelta 5. 4. ja 5. raiteet ovat samalla laiturilla, eli Porin juna löytynee tuosta viereiseltä raiteelta. Tämä juna jatkaa väliasemien kautta myös Helsinkiin kello 16.04 ja junan kulkusuunta muuttuu. Intercity-juna 27 Ouluun Seinäjoen kautta lähtee raiteelta 2. Pysähdyspaikat ovat Seinäjoki, Kokkola, Ylivieska ja Oulainen. Intercity-tåg 27 till Uleåborg via Seinäjoki avgår från spår 2. Detta tåg stannar i Seinäjoki, Karleby, Ylivieska och Oulainen. Intercity train 27 to Oulu via Seinäjoki leaves from track 2. This service will stop at Seinäjoki, Kokkola, Ylivieska and Oulainen. Pysähdyspaikat ovat Lempäälä, Toijala, Hämeenlinna, Riihimäki, Tikkurila ja Pasila. Intercity-tåg 86 till Helsingfors avgår från spår 4. Detta tåg stannar i Lempäälä, Toijala, Tavasjärvi, Riihimäki, Tikkurila och Höle. Then we do 87 to Jyväskylä,